Mä oon Harri Väisänen ja tuun sellaisesta yrityksestä kuin sovittelutoimisto Tyso, työyhteisösovittelija ja työyhteisösovittelun kouluttaja. Hei, minä olen Löppösen Leena ja tuun samaisesta työyhteisösovittelu erikoistuneesta yrityksestä ja toimin kanssa siellä työyhteisösovittelijana ja taustaltaan työoikeuteen erikoistunut juristi. Millainen on edustamanne sovittelutoiminta? Sen tavoitteet, keinot ja prosessi lyhyesti. Joo, tavoitteet, keinot, prosessit työyhteisösovittelussa, ehkä niin kuin vähän ne samat tavoitteet, jotka mä näkisin, että sovittelussa on kaiken kaikkiaan. Eli saada ihmiset kohtaamaan, tulisivat kuulluksi, se kuulluksi tulemisen tunne. Ja ehkä niin kuin tavoitteena voisi olla myöskin se, että ihmiset pääsee keskustelemaan niistä asioista, mitkä heitä koskettaa siinä ristiriidassa tai konfliktissa, mikä heillä on. Kyllä, ja tietenkinhän se on hienoa, jos se konflikti siinä samalla ratkeaa, mutta joka tapauksessa sen työyhteisösovittelun jälkeen niin työyhteisössä olisi parempi ja helpompi työskennellä ja helpompi olla ja hengittää, että joka tapauksessa se olisi jollain lailla myönteinen vaikutus siihen ilmapiiriin ja voihan se olla, että se siinä liukenee samalla se konfliktikin pois. Mutta sovittelijalla itsellään hän ei ole mitään varsinaista tavoitetta työyhteisösovittelussa. Ei. Ja se prosessi lyhyesti, niin nyt kun me puhutaan työyhteisösovittelusta, niin siinä on tosi tärkeää se, että kun se on kuitenkin työnantajan tilaamaa palvelua ja työnantaja on se, joka tavallaan leikin maksaa, niin on se toimeksiantokeskustelu, jossa lähdetään liikkeelle siitä, että tämä toimeksiantajalle tulee selkeä kuva siitä, että mikä se meidän rooli on sovittelijoina ja että me ei niin kuin työnantajan ehkä esittämiä toiveita tai tavoitteita tai muita olla toteuttamassa, vaan ennen kaikkea siinä sovitteluprosessin niin kuin laadukasta läpiviemistä. Niin, kyllä, että se tulee siinä toimeksiantokeskustelussa se puolueettomuus ja luottamuksellisuus selväksi. Kyllä. Ja sitten siinä mielessä tavallaan sit seuraava askel se on alkuinfo, että kaikilla sovitteluun osallistujilla on yhteinen ymmärrys siitä, että mistä työyhteisösovittelussa on kyse. Ja yleensähän se rauhoittaakin, että ei tässä ole mitään pelättävää. Me ollaan niin kuin yhteisellä asialla. Kyllä. Ja se meidän rooli siitä, että me ollaan nimenomaan viemässä prosessia eteenpäin eikä ottamassa kantaa ratkaisuihin ja niihin, että miten tämä niin kuin ratkaistaan. Ja se on se infotilaisuuden niin kuin tosi tärkeä merkitys, että ihmiset saa yhdessä kuulla, minkälaiseen prosessiin, minkälaiseen menetelmään he on tavallaan tulossa mukaan. Kyllä. Ja sitten seuraavanahan tulee sitten ne yksilötapaamiset, että siinä taataan jokaiselle se kuulluksi tulemisen mahdollisuus. Ja siinä sovittelija voi sitten rohkaista ottamaan seuraavassa vaiheessa yhteistapaamisessa esille asioita, jotka on noussut siinä yksilötapaamisessa. Et sovittelijahan ei tuo mitään niistä yksilötapaamisista, vaan se jää sitten sille. Kyllä. Ja ne yksilötapaamiset on myöskin, mä itse koen, että ne on ollut tosi tärkeitä just siihen, että se ihminen pääsee ensimmäistä kertaa ehkä niin kuin käymään läpi luottamuksellisessa ilmapiirissä sitä omaa kokemustaan ja me pystytään kannustamaan sit siihen, että niin kuin rohkaisemaan ja kannustamaan että asioiden esille ottamista siihen yhteistapaamiseen. Ja se yleensä niin kuin myöskin rauhoittaa sitä ihmistä ja sitten ne ole ehkä niin kuin merkityksellisimmät, hänelle merkityksellisimmät asiat tulee sitten sinne yhteistapaamiseen myöskin puheeksi. Niin, kyllä, joo. Ja sitten me mennään porukalla tämän yksilötapaamisen jälkeen niin yhteistapaamiseen, eli varataan kokonainen työpäivä siihen, että istutaan yhdessä alas ja käydään se tilanne läpi. Saadaan oikeasti ajan kanssa käydä läpi, että mitä on tapahtunut ja miten ne on koettu, minkälaisia tunteita, ajatuksia ne on herättänyt. Ja sitä kautta tulee se kuulluksi tulemisen tunne ja yhteisen ymmärryksen rakentaminen, jotta voidaan sitten lähteä miettimään, että mikä se toivottu tulevaisuus olisi. Ja yhteistapaamisessa sitten mahdollisesti lähteä jopa ratkomaan ja tekemään ehkä jopa sovittelusopimusta sitten niistä asioista, että miten me jatkossa meidän yhteisössä toimitaan. Kyllä. Ja sittenhän me tarjotaan vielä seurantatapaamiset, että
osapuolet ei jää yksin sen keskeisen eräisen prosessin kanssa. Niin, koska periaatteessa on yhteistapaamisessa vasta sen noin vähän reilu puolet koko hommasta on tehty, koska sitten lähdetään niin kuin toteuttamaan sitä, mitä on sovittu ja tarkastelemaan, että miten meillä menee ja mitä hyviä asioita on lähtenyt toteutumaan. Eli se seuranta on tosi tärkeä osa sitä sovitteluprosessia. Mm. Ja jos sitä ajattelee keinoja, niin kaikessa yksinkertaisuudessa on tämä dialogi. Kyllä. Ja se keskusteluyhteyden mahdollistaminen ja rakentaminen. Sitä. Joo. Kuka toimii sovittelijana? Kyllä mä näkisin, että niin tässä kun toivoisin, että kaikissa muissakin sovitteluissa niin koulutetut työyhteisösovittelijat, että kyllä se koulutuksen tuoma osaaminen ja asiantuntijuus sen sovitteluprosessin läpiviemiseen on tosi tärkeä. Ja että koulutuksen lisäksi on riittävä kokemus ja ymmärrys sovittelusta, syvällisempi ymmärrys, että toki kaikkien pitää jostain aloittaa, mutta että onko siinä vaiheessa sitten, että aloittaa vaikka työparina, mutta että joka tapauksessa, että silloin kun sovittelija sovittelee, niin sillä on se riittävä kokemus ja osaaminen ja ymmärrys. Kyllä. Siitä sovittelusta. Ja työyhteisön sovittelua toteutetaan oikeastaan niin kuin kahdenlaisella mallilla, että on saattaa olla, että on organisaation sisälle koulutettu sisäisiä työyhteisön sovittelijoita, tai sitten yritykset ostaa sitä ulkopuolisena palveluna, niin kuin mitä me esimerkiksi tehdään, niin että me tullaan ulkopuolisina sovittelun osaajina siihen yritykseen, organisaatioon sovittelemaan. Mutta on myöskin toteutettu joissain yhteisöissä sitä, että ne on talon sisältä koulutettuja ihmisiä, jotka osaa sitten viedä sitä sovitteluprosessia eteenpäin. Niin, ja juuri tässä sisäisessä sovittelussa, että jotta taattaisi se puolueettomuuden tunne, ja, niin on kuullut, että on sitten näitä työpareja, että toinen on työnantajapuolelta ja toinen on työntekijäpuolelta, niin ei jää sitten mietityttää, että edustaako tämä jotakuta jompaa kumpaa puolta. Kyllä, joo. Kuka voi tehdä sovittelualoitteen? Kyllä sovittelualoitteen toivoisin, että yrityksissä voisi tehdä kuka tahansa. Eli kuka tahansa, joka kokee tai näkee tai kuulee tilanteesta, jotka on nihkeitä. Sellaisia, että on jotain ristiriitaa, erimielisyyttä, mielipahaa syntyyn ja tekemällä aloitteen sinne työnantajalle. Koska työnantajalla lienee toimimisvelvollisuus siinä kohtaa, kun saa tiedon tällaisesta asiasta. Niin, kyllä, että sitten jos tulee tietoon konflikti, niin voi ajatella, että työnantajalla on velvollisuus toimia ja sitä kautta työnantajalla on oikeus valita keino. Ja se keino voi olla työyhteisösovittelu, mutta se aloitehan voi tosiaan tulla keltä vaan, joka työyhteisösovittelusta vaan on kuullut. Juuri näin. Että sitä voi ehdottaa, rohkeasti vaihdottaa, että mitä jos meillä kokeiltaisiin työyhteisösovittelua. Joo. Mutta lopullisen päätöksen hän sitten kun tekee kuitenkin työnantaja, että millä tavalla siihen asiaan puututaan ja sitä kautta sitten lähtee niin sanotusti tilaamaan sovittelua, eli joku ulkopuoliselta palveluntarjoajalta tai sitten jos on koulutettu ja sisäisiä työyhteisösovittelijoita, niin sitten siitä kautta. Työyhteisösovittelun hyödyt ja haasteet. Mitä hyötyjä ja haasteita me työyhteisösovittelulla nähdään? Hyötyjähän keksitään vaikka kuinka paljon. Kyllähän se on ensiarvoisen tärkeää päästä mahdollisimman varhain vaikuttamaan, että konflikti ei pääse jatkumaan kohtuuttoman kauan ja kärjistymään hirveän rumiksi ja mutkikkaiksi riidoiksi, jossa ne alkaa vaarantaa ihmisten terveyttä ja työkykyä. Mm. Et se on ehkä se paras, että mahdollisimman varhain ja avoimella keskustelulla, että ei lähdetä siihen varoituksilla johtamiseen, vaan että kaikki pääsee vaikuttamaan, kaikki osapuolet pääsee kertomaan sen oman näkökulman. Ja se hyöty myöskin tulee sitten niin kuin sitä kautta, että saadaan toki korjattua se rikki mennyt tilanne ja ihmisten tutkimusten perusteella oppii sovittelussa. Eli sitten sitä kautta se kertautuu se hyöty sinne työyhteisöön ja ehkä niin kuin hyöty myöskin sitä kautta, että kun nämä vaikuttaa nämä ristiriidat ja konfliktit työpaikoilla myöskin elämään työpaikan ulkopuolella, niin perheisiin, parisuhteisiin ja muihin, niin se kertautuu se hyöty sinne, että kun voidaan töissä hyvin, niin mahdollisuus siihen, että voidaan myöskin työpaikan ulkopuolella hyvin, niin kasvaa. Kyllä. Ja yhteiskunnallinen hyöty. Niin. Rahallinen hyöty. Kyllä. Työnantajalle,
ratkaisemattomat konfliktit maksaa, mutta tietysti yksilölle ja sille koko yhteisölle. Niin, kyllä, että sitä voi ajatella niin monelta näkökannalta, että ajatteleeko sen yksilön kannalta, että sillä on parempi olla siellä työyhteisössä sitten, kun on saatu käsiteltyä konfliktia, ja työnantajan kannalta tulee, hänellä on velvollisuus työnantajalla hoitaa ja puuttua ja saada asiat kuntoon, niin tässä on hirveän hyvä ja toimiva keino siihen sitten. Ja haasteet on sitten ehkä niin siinä, että miten niin kuin, kuinka, kun tämä on kuitenkin työnantajan tilaamaa toimintaa, että minkälaisena työyhteisösovittelijat nähdään. Eli nähdäänkö meidät työyhteisösovittelijat oikeasti puolueettomina toimijoina, koska työnantaja on niin kuin tilannut nämä henkilöt paikalle, ettei tule semmoista kuvaa siitä, että sen lauloja laulatkin ne leipää syöt. Mm-hmm. Ja se on ehkä yksi niin kuin työyhteisösovittelun haasteista. Mm-hmm. Että ja ehkä haaste voi olla sekin, että idea ja tavoite on, että sovittelu perustuu vapaaehtoisuuteen. Mutta sitten jos ajatellaan, että työnantaja on valinnut keinoksi konfliktin ratkaisemiseksi työyhteisössä, joka sillä on velvollisuus saada ratkaistua, niin valinnut työyhteisösovittelun, niin voi olla, että jotta saadaan kaikki osapuolet osallistumaan, niin täytyy myös sitten velvoittaa osallistumaan. Niin tämän dilemman ratkaiseminen, vapaaehtoisuuden periaate, tunne vapaaehtoisuudesta, mutta sitten taustalla kuitenkin se, että voi joutua velvoittamaan. Mutta tässäkin se, että miten asia kommunikoidaan, niin nousee sitten hirveän keskeiseksi. Kyllä. Miten tämä työyhteisösovittelu eroaa lakisääteisestä rikos- ja riita-asioiden sovittelusta? Mitä sä Leena näkisit tämän? Joo, ensimmäisenä tulee mieleen toi prosessi, että meillä työyhteisösovittelussahan on sitten tämä seuranta ja sillä lailla päästään yhdessä katsomaan, että miten on mennyt sen sovintosopimuksen. Niin aktiivisesti tavallaan tehdään sitä seurannan toteuttamista. Niin, joo. Kyllä. Että oli se mennyt hyvin tai huonosti, oli sopimusta niin sanotusti rikottu tai ei, niin me seurataan sitä. Joo. Ja sitten työyhteisösovittelussahan me ei käsitellä ollenkaan vahingonkorvauksia. Totta. Että me keskitytään ratkaisemaan asiat puhumalla. Ja toki sitten, jos jotkut ei ratkea, niin ne jatkuu jossain toisessa prosessissa, kyllä, mutta työyhteisösovittelussa ei. Ei joo, puhuta korvauksista eikä niistä sovita. Joo. Ja työyhteisösovittelustahan ei ole mitään niin kuin lakia sinänsä, että joka velvoittaisi niin kuin työyhteisösovittelua tarjoamaan tai toteuttamaan. Päinvastoin kuin tässä rikos- ja riita-asioiden sovittelussa. Ja sitä kautta tavallaan tulee hirveän tärkeäksi, että työyhteisösovittelijana toimiva tuntee sen asiaan mahdollisesti liittyvän työlainsäädännön, kun siinähän kontekstissa me toimitaan. Kyllä. Että mitkä velvoitteet tulee työturvallisuuslaista ja mitkä mahdollisesti yleislaista, työsopimuslaista ja miten YT-menettely, YT-laki tähän istuu ja miten tietosuojapuoli, kun ei ole sitä yhtä lakia, että näin työyhteisösovittelussa toimitaan. Et sitten tuosta tulee mieleen rikosriita-asiat sovittelupuolelta, niin siellähän on niitä esteellisyyssäännöksiä, joita sitten soveltuvin osin voi ajatella, että soveltuu sitten työyhteisösovitteluunkin. Sitten tulee mieleen vielä tämä maksuttomuus, että tämä ei ole millään lailla, että tämä ei ole maksutonta, mutta sitten taas yksittäisiltä osallistujiltahan ei peritä mitään osallistumismaksua, vaan se työnantaja, joka tämän järjestää, niin huolehtii sitten sen vaadittavien resurssien varaamisesta. On sit, vaikka se olisi sisäistä sovittelua, niin kyllähän se aiheuttaa sitten niin kuin kuluja myöskin siellä työyhteisössä sitä kautta. Niin. Ja sitten tavallaan korostuu myös se, kun me ei ole minkäänlaista viranomaisohjausta eikä valvontaa, niin korostuu se meidän oman toiminnan eettisyys, että me huolehdimme siitä, että me toimimme eettisesti. Ja niin kuin mainittiin aiemmin, totta, soveltuvien lakien mukaisesti. Joo, toi on tärkeä pointti kyllä, että se vastuu on niin kuin meillä toimijoilla itsellään. Niin, kyllä. Joo. Miksi olette lähteneet mukaan tähän sovittelutoimintaan? No henkilökohtaisen syy, miksi mä oon lähtenyt aikoinaan työyhteisösovitteluun erikoistumaan, on se, että on ollut parinkymmenen vuoden sovittelukokemus. Mä oon nähnyt, kuinka lapset ja nuoret tuolla
päiväkodeissa ja kouluissa ja ammatillisissa oppilaitoksissa osaa sovitella asioita ja tehnyt rikos- ja riita-asioiden sovittelua tavallaan saman ikäryhmien kanssa ja huomannut, että hetken, että jos lapset osaa sovitella, niin miksei me aikuiset osattaisi ja samalla lailla niin kuin kouluyhteisöt, niin työyhteisöt kiinnostaa ja sen takia mä haluan lähteä niin kuin kehittämään vielä sitä omaa osaamista sinne työyhteisön puolelle. Niin toi. Melkein voi sanoa, että hauska, että minulla päinvastoin olen nähnyt, että aikuiset osaa riidellä. ja osaa riidellä maan perusteellisesti. Ja mä oon hoitanut näitä riitaprosesseja eri oikeusasteissa jo yli vuosikymmenen. Ja siinä on sitten kirkastunut, että kaikki asiat eivät välttämättä parhaalla mahdollisella tavalla sovellu ratkaistavaksi siellä oikeussaleissa. Että tässä houkuttaa erityisesti se, että pääsee mahdollisimman varhain ja keskustelun avulla kaikki osallistumalla ja päästään käsittelemään juurikin sitä tunnepuolta, mitkä saa ne sitten ne riidat kestämään ja kärjistymään. Ja myös on huomannut sen, että oikeusprosessissa siitä riidasta on todella vaikea päästä irti, jos ei ole tullut sitä kuulluksi tulemisen ja ymmärretyksi tulemisen kokemusta. Niin silloin se, että tuntuu, että niitä jäljelle jääviä, jos olisi soviteltu oikeassa ajassa, aikaisesti ja oikein keinon, niin ne voisikin sitten riidellä. Ne, jotka sinne oikeusprosessiin kuuluu ja jäljelle jää. Niin mutta että silleen tullut semmoinen palo, että haluaa päästä vaikuttamaan. Et kun on nähnyt, kuinka paljon resursseja se vie ihmisiltä niin kuin ajallista ja henkistä ja taloudellista resursseja ja aiheuttaa kärsimystä se prosessi itsessään, kun se kestää ja joudutaan käsittelemään ja joudutaan pukemaan ne asiat niin kuin juridisen kaapuun, vaikka siellä olisi se tunnetason loukkaus taustalla. Että tässä pääsee käsittelemään sitä tunnetason loukkausta ja saa mahdollisuuden päästä irti siitä konfliktista. Koko tilanteesta, joo. Miten voi kehittyä hyväksi sovittelijaksi? Kyllä mä näen koulutuksen tosi tärkeänä, että toimii millä sovittelun osa-alueella tahansa, että on saanut koulutuksen, jossa se niin kun ymmärrys ja ajatus sovittelusta on ollut mahdollisuus sisäistää ja sitä harjoitella. Ja sitten oma kokemus on ollut myöskin se, että ihan sovittelemalla ja ehkä niin kuin se, vielä jos on mahdollisuus niin kuin jonkun konkarin rinnalla päästä oppimaan, niin kuin itse on aikoinaan päässyt, niin se kyllä kehittää. Ja tavallaan jos ajatellaan, että aina yksikin askel oikeaan suuntaan on hyvä asia, niin mulla tulee mieleen sellainenkin, että jokainen vuorovaikutustilanne on sellainen, että siinä voi harjoitella sovittelutaitoja. Ja voi harjoitella kuuntelemista ja voi harjoitella sitä, että miten tässä, että tuleeko hän ymmärretyksi ja toinen osapuoli, että ne voi pienillä askelilla kehittää sitä sovittelua. Ja opetella olla varastamatta toisten konflikteja ja vaan auttaa heitä itseään ratkomaan. Niin. Niin se on ihan totta ja opetella kuuntelemaan. Kyllä. Että se, ja sekin on mun mielestä ollut hieno oivallus itselläkin, että kuuntelemisen taitoa voi oppia ja opiskella. Et aikanaan ajattelin, että voisin halunnut vaikka psykologiksi, että ei mä ole riittävän hyvä kuuntelemaan. Mutta nyt on ymmärtänyt, että sitäkin voi opetella. Ei ota sellaista leimaa, että mä oon hyvä jossain tai en ole hyvä jossain. Joo. Että opetellaan, harjoitellaan. Jokaisessa arkisessa kohtaamassa. Niin, kyllä. Juuri näin. Mistä löytyy lisätietoja ja mihin ottaa yhteyttä, jos haluaa päästä konfliktinsa kanssa sovitteluun tai haluaa sovittelijaksi? No, työyhteisösovittelijoista ei valitettavasti ole mitään listausta, eli kyllä se Google tässä kohtaa on varmaan se paras mahdollinen tapa löytää työyhteisösovittelija. Eli hakusanoina työyhteisösovittelu, työpaikan ristiriidat, niin sitä kautta löytää varmasti sitten oman työyhteisösovittelijansa, jos semmoista tarvitsee niin kuin sinne organisaatioon ja huolehtimalla sitten tietysti siinä kohtaa, että, tai varmistamalla, että kyseinen sovittelija on
koulutettu ja asiantunteva siinä mielessä. Mm. Kyllä. Ja tietysti sitten taas, jos itse haluaa sovittelijaksi ja työyhteisön sovittelijaksi, niin vähän samoilla tavalla. Eli on koulutusorganisaatioita, jotka tarjoaa työyhteisön sovittelukoulutusta ja näillä hakusanoilla niin löytää varmasti sitten työyhteisön sovittelukoulutusta, jota on toki tarjolla hyvin eri pituisia. On tyyliin päivän koulutuksista sitten vuoden mittaisiin koulutuksiin ja sieltä sitten katsomalla itselleen paras ja semmoinen, jota ajattelee, että tämä koulutus riittää mulle, että saavutan sen laadukkaan työyhteisön sovittelijan osaamisen.